6:36. Sanoitko jotain, että niin olisiko kunnalliset pötkut voidaan niin rankkua siellä alueella pyörillä? Niin, sen takia ne halus ottaa sen siellä metsän lailla, että jos päädyt kunnalliset. Ne on rankkurit. Joo. Pitääkö ottaa Sterkka-kampanjaan? Otin yhden laitoin just äsken sitä oikeastarkoista videokappia, jossa on kissa ollut tiineenä, niin aposti samalla. Parempi kuin antaa ihan syyä.